kun rakkauden sain, lähdin rakkautta rakentamaan. Se on molemmin puolista. Vai onko? Olenko yksin vai kaksin? Tunnenko itseni sielun kumppanin kanssa? Vai jäänkö yksin? Tahdon rakastaa, olla ja tahtoa hyvää rakkautta antaa sinulle ja ehkä sinä minulle. Yhdessä kuljetaan ja rakastetaan, vaikka mitä tulisi eteen. Olet kallis rakkauteni, suuri sydän, toivottavasti myös minä. Ja me, kun yhdessä kuljetaan, koetaan päivä kerrallaan. Olemme kohti ikuisuutta ja taivaan tähdet meille loistaa ja nautimme suurista iloisista asioista ja sanoista, mikä meille merkitsee ja mitä toisillemme sanotaan. Ei ole ainoastaan yksi, että minä olen yksin. On kaksi, eli me ja miten toisillemme rakkautta annetaan. Teot, sanat, suuret sanat ja halaukset merkitsee molemmille ja se koskettaa molempia. Olet suuri rakkaus.